sitten bileisiin. Ei vitsi, oikeesti täällä on hyvä meininki. Hei, moi Katariina ja Alise! Moi! Moi! Ja kiva kun tulit, tää oli ihan yllätys mulle aluksi. Joo niin, mulla on kans sulle tämmönen pieni yllätys, tää oota hetki. Sinäkin se, kun me ei olla pitkä aika tavattu, niin mulla on tullut lapsi. Meidän pikku Ninni. Äiti, älä puhu musta! Äiti, mä nuolen nää mun huulipunat nytte. Älä nuole huulipunia. Niin, Ninni. Siis onks teillä lapsi? Ninni, tuu tänne. Joo, mä tuun. Mullakin on muuten sit lapsi. Ai, siis ootteko te samaan aikaan saanut ne? Joo, joo. Mä oon Minttu. No hei vaan Ninni ja Minttu. Mut nyt tulkaa Katariina ja Alisa iso häli. No se sopii.